Joo, eli siis mä oon Juho Flaunus-Mäkinen. Mä oon Desukon 2018 työvoima vastaava. Eli mä oon päävastuussa siitä, että tapahtuman työvoimaa on riittävästi ja se pyörii hyvin. Eli meillä on joka tapahtumaa ennen tällainen kuuttihaku. Eli Desukonissa me kutsutaan meidän vapaaehtoisia tällä lempinimellä kuuteiksi. Usein se on muutama kuukautta ennen tapahtumaa. Siitä ilmoitetaan meidän verkkosivuilla etukäteen ja se on yleensä muutamia viikkoja auki. Meillä on hyvin monipuolisesti ohjelmaa. Meillä on erilaista pääasiassa, me keskitytään puheohjelmaa, mutta meillä on myös erilaisia työpajoja, keskustelupiirejä ja tietysti sitten meidän kunniavieraat. Tänä vuonna meillä on niitä 2 kappaletta. Joo, eli siis mä oon toiminut useamman vuoden tapahtuman työvoima vastaavana, mutta alkuun mä olin ihan täysin kävijänä. Sen jälkeen mä olin työvoimassa vapaaehtoisena ja sit mun alkoi kiinnostaa yhä enemmän, että miten tällainen tapahtuma organisoidaan ja se järjestäminen. Ja sit sitä kautta mut kutsuttiin mukaan tapahtuman vastuuhenkilöksi. Mä luulen, että se niinku varmaan se kunniavieraat on ehkä se meidän niinku pääosio. Myös cosplay-kilpailut on aivan mielettömän näyttävät ja ihanat käydä katsomassa. Mä sanoisin, että meidän niinku ehdoton painotus on laadukas puheohjelma. Mehän ei tapahtumana oteta mitään kierrätettyjä ohjelmia ja meillä on ohjelma vastaava, joka yhdessä ohjelman järjestäjien kanssa katsoo, että se ohjelma on laadukasta ja hyvin tehtyä. Nyt kun meillä on 10 vuotta tapahtuman tekemistä taustalla, niin meillä on kehittynyt todella hyviä toimintatapoja siitä, että miten me saadaan laadukasta ohjelmaa tuotettua. Eli meidät tosiaan löytää verkosta desukon.fi. Siellä meillä on blogi, jossa uutisoidaan aina siitä, että mitä on käynnissä, mitä on tulossa. Ja esimerkiksi juuri vapaaehtoiseksi pääsee hakemalla muutama kuukautta etukäteen tapahtuman verkkosivuilta.